Eräänä päivänä Disneylandissa Cory Baxter ja hänen ystävänsä Newton Livingston III ja Meena Paruun unelmoivat pääsemänsä muihin maailmoihin. Mutta eräänä yönä Cory kuulee oudon äänen, joka sanoo syöksemänsä kaiken pimeyteen. Newton ja Meena katoavat ja tilalle ilmestyy Beyblade. Samaan aikaan Nintendo-linnassa hovitaikuri Mario huomaa kuningas Justin Bieberin kadonneen ja jättäneen jälkeensä kirjeen, jossa hän käskee kapteeni Pikachua etsimään avainmiekan haltijan. Cory, Mario ja Pikachu tapaavat toisensa huvikunnassa, jossa he tapaavat Peachen Yamamoton, joka kertoo heille Pia rehtorista, Holo Bastionin tietäjä kuninkaasta, joka aikoinaan tutki autismin toimintaa. Näiden tutkimusten sivuvaikutuksena maailmoihin oli tunkeutunut isiksiä, jotka veivät ihmisiltä rahaa. 9 viime vuoden Bowser ja joukko muiden satumaailmojen roistoja olivat pyrkineet käyttämään heitä avatakseen oven pikkuhuoneeseen. Cory saa tietää olevansa Beyblade-miekan valittu, jonka pitää pysäyttää isit ja lähteä Marion ja Pikachun avustuksella vapauttamaan maailman ja isiksen kiinni. Samaan aikaan Bowser valehtelee Newtonille, Coryn hylänneen hänet ja Meenan, ja saa tämän siten puolelleen. Meena löytyy. Hän ei kuitenkaan voinut liittyä isikseen, koska hän oli yksi seitsemästä sydänten prinsessasta, joiden sydämet olivat puhdasta valoa. Vapautettuaan useita maailmoja, Cory, Mario ja Pikachu kohtaavat Newtonin suuressa laaksossa, jossa hän onnistuu pysäyttämään Newtonin. Sitten sama salaperäinen hahmo, jonka äänen Cory aiemmin kuuli, houkuttelee Newtonin menemään etevaan. Etevan riivaava Newton muuttaa Bowserin lohikäärmeeksi. Newtonin riivaaja sanoo olevansa itse Pia, joka haluaa Cory Newtonin ja Meenan Juholan kouluun. He jahtaavat Piaa ja löytävät hänet kaukometsästä, jonka paikalle Pia uhkaa rakentaa oman etelän. Poliisit ehtivät kuitenkin paikalle, ja Oiva Karhunen vie Pian kamariin. Cory Newton ja Meena pääsevät kotiin.